No niin, eilen tämän asian edessä, yleensä mä näen saarna edellisenä päivänä, mutta viime yönä Herra muutti saarna. Ja meni koko homma ihan uusi. Ja tämä sanoma on tätä iltaa varten, ja tämä tuli nimenomaan niille, jotka kokee elämässään tyhjyyttä, jotka kokee elämässään sitä, että heiltä puuttuu se hengen palo, heiltä puuttuu se täyteys, heiltä puuttuu se voima, se elämän ilo, mitä Jeesus antaa. Ja sen tähden mä istuin Herra edessä ja kirjoitin muistiin niitä ajatuksia, mitä nousi, kun sai sen lähteen, elämän lähteen auki, niin Herra jälleen innoitti ja antoi ne sanat, koska se lähde, kun se avautuu, se on täynnä ideoita, se on täynnä uusia ja tuoreita ideoita, ja mä todella haluan siunata sua tämän puheen aikana, että se lähde avautuisi sinun kohdallasi tänä iltana, että sä voisit kokea, että se on mahtavaa, kun se elämän lähde avautuu. Herra, kiitos siitä, että näiden puheiden aikana ja kautta kosketat tänään omiesi sydämiä. Anna omiesi, jos joku kokee olevansa sellaisella paikalla, että hänellä on tuskaa sydämessä ja se ei ole päässyt murtumaan esiin. Ja anna omillesi vaikka se itkemisen arvo. Se on niin monta kertaa, kun se lähtee murtautumaan sen lähde ja se tulee esiin sieltä, niin se itkukin puhdistaa sielun, ootteko pannut merkille? Se on kova paikka suomalaiselle mieleen joskus, johon joutuu itkemään, mutta se puhdistaa. Astu pois tyhjyydestä. Siitä mä haluan puhua tänään. Ja ensimmäinen Pietarin kirja kertoo meille, ja Pietari sanoo meille näin. Ja jos te isänänne huudatte avuksi häntä, joka henkilöön katsomatta tuomitsee kukin hänen tekojensa mukaan, niin vaeltakaa pelossa tämä muukalaisuutenne aika. Tietäen, ettei ole millään katoavaisella, ette hopealla, ettekä kullalla, lunastetut turhasta isiltä peritystä vaelluksestanne, vaan Kristuksen kalliilla verellä, niin kuin virheettömän ja tahdottoman karitsa. Me ajatellaan itseämme ja meidän omaa elämämme. Me ollaan kaikki synnytty tänne tyhjyyden keskelle. Tämä ajatus tästä tyhjyydestä ja siitä, kuinka me eletään semmoista ajakautta, missä monet ihmiset kokee elämässään jatkuvasti tyhjyyttä. Ja näyttää siltä, että nyt kun tämä pakolaisvyörykin on tulossa, niin monet uskovatkin kyselee ja ihmettelee, että miten ihmeessä me suhtaudutaan tähän, koska etenkin meidän uskovina tulee olla lähimmäisen rakkauden täyttämiä ja valtaamia, mutta silti mä olen huomannut, että monilla on pelkoa. Monilla on niinku pelkoja ja kysymysmerkkejä ja erilaisia asioita nousee, tunteita, voimakkaita tunteitakin nousee mieleen. Tietään, ette ole millään katoavaisella, ette hopealla, ettekä kullalla lunastetut turhasta. Tässä käytetään semmoista sanaa kuin makaios, se tarkoittaa tyhjä voimasta, tyhjä totuudesta, tyhjä menestyksestä, tyhjä aikaansaannoksista. Me ollaan synnytty tähän maailmaan, niin me ollaan synnytty tyhjyyteen, tyhjinä ja on valtava siunaus sellaiselle henkilölle, joka on syntynyt uskovaan perheeseen. Jos siellä on isä ja äiti, jotka rukoilevat, jotka on rukoillut ja siunannut lasta jo ihan koko raskauden ajan. Ja aivan niin kuin Johannes Kastaja, hänen äitinsä täytti, ja Johannes Kastaja täyttiin pyhällä hengellä jo äidin kohdussa, niin siellä on täyteyttä. Ja mä todella ihailen sellaisia vanhempia, jotka siunaa ja on uskossa ja siunaa lapsiaan, mutta sellaiset, jotka eivät ole syntyneet uskovaan perheeseen, niin he syntyvät tyhjyyden keskelle. Vanhemmat voivat kokea monenlaista tyhjyyttä elämässään ja sen takia nämä asenteet, vanhempien asenteet ja motiivit, ne alkaa periytymään sinne lapselle. Ja sen tähden me elämme tällä hetkellä etenkin sellaisen ajokauden keskellä, missä on paljon vihaa, missä on paljon sellaista pelkoa. Ja Raamattu sanookin tästä ihmisluonnosta, meidän luonnostamme, luonnollisen ihmisen luonnosta näin. Että ei ole ketään vanhuskasta, ei ainoatakaan, siis ei ole ketään oikeamielistä. Luonnosta ei ole ketään, joka oli syytön Jumalan edessä. Meidän täytyy uudesti syntyä, meidän täytyy löytää Jeesus elämäämme, jotta meistä tulisi oikeamielisiä vanhuskaita, jotta me kelvattaisi Jumalalle. Ei ole ketään ymmärtäväistä, ei ketään, joka etsii Jumalaa. Kaikki ovat poikenneet pois
Kaikki tyyni kelvottomiksi käyneet, ei ole ketään, joka tekee sitä, mikä hyvä on. Ei yhden yhtäkään. Monesti ihmisillä on niin valtavan, humanistilla on niin valtavan hyvä kuva ihmisistä. Ja me ihmiset haluammekin näyttää, luonnollisesti ihmiset, niin kuin tavallaan hyvää kuvaa itsestämme. Mutta sitten, jos joku on eri mieltä kuin me, niin usein käy niin, että me emme suvaitsekaan enää sitten. Jotenkin suomalaiset on, mä olen huomannut sen, huonoja keskustelemaan. Suomalaiset, kun lähtee keskustelemaan ainakin Jumalan sanasta, niin heti reagoidaan tunteella, oletteko panneet merkillä. Ei pystytä niin kuin käsittelemään, erittelemään asioita, vaan ne tunteet tulee sieltä. Ja se johtuu niistä asenteista ja arvoista, joita meillä on täällä syvällä sydämessä. Usko on yksityisasia. Se ei kuulu kenellekään muulle. Oletko panneet merkille? Ja sen tähden on hyvin tärkeää se, että me ymmärrämme tämän ajatuksen tästä tyhjyydestä. Koska ihmisillä on paljon tyhjyyttä. Mä oon tarkkaan valinnut nämä, monesti mä valitsen nämä kuvatkin, tuolla on musta aukko taustalla. Ja monet ihmiset tänä päivänä kokee, että on niin kuin mustia aukkoja, jotka imee itsensä. Ja kun he menevät naimisiinkin, niin he olettavat, että puoliso täyttää minun tyhjyyteni, minun mustan aukkoni. Ja monet yrittää sitten tavallaan niin kuin etsiä sitä rakkautta lähimmäiseltä. Ja monesti sitten se toinen osapuoli väsyy siihen. On liian paljon tyhjyyttä. Tämä ajakausi tarvii rakkautta enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Mutta ihmisillä ei ole voimaa, sitä yliluonnollista voimaa, mitä Jeesus on luvannut meille. Ja Raamattu sanoo, että luonnollisen ihmisen vaellus on turha. Koko elämä on Raamatun mukaan luonnolliselle ihmiselle turha. Luonnollinen ihminen elää ja kasvaa tyhjyyden keskellä, turhuuden keskellä. Ja saarnaajakin, joka kirjoitti yhden koko kirjankin siitä, hän oli sellainen mies, maailman rikkain mies, rikkaampi kuin Bill Gates, rikkaampi kuin yksikään tämän maailman miljardööreistä, niin hän oikein erotti aikaa. Hänellä oli paljon rahaa, katsotaan, niin oli aikaa vähän miettiä näitä asioita. Ei tarvinnut lähteä hommia joka aamu, vaan hänellä oli aikaa miettiä. Ja hän käytti paljon aikaa siihen. Hän kokeili erilaisia aistillisia nautintoja ja hän rakensi suuria rakennuksia. Hän etsi itselleen lisää aarteita elämäänsä ja lopulta hän totesi, kaikki on turhaa. Mä olen nähnyt sitä, että tämä ajankausi on niin seksuaalisesti yliviritteinen ja monet miehet ajattelevat, että siinä se elämä on, kun on paljon naisseikkailuja ja paljon saa kokea. Ja tämä mies tässä näin oli 700 vaimoa ja 300 sinuvaimoa. Ei pääse samaan vaikka kuinka yrittäisi. Ja hän sanoo lopulta, että kaikki oli turhuutta. Hän analysoi elämäänsä, hän tutki, tarkasteli sitä monesta eri näkökulmasta. Ja silti hän sanoo lopulta, niin minä kyllästyin elämään. Sillä minusta oli pahaa se, mikä tapahtuu auringon alla, koska kaikki on turhuutta. Se sana on hevel, tyhjyyttä. Hän koki elämässään tyhjyyttä. Joku on sanonut, että Salomo kirjoitti saarnaajan kirjan siinä vaiheessa elämässään, kun hän ei ollut uskossa, eikä ollut koko sydämisesti antautunut Jumalalle. Ja siltikin hän kertoi myös siinä elämän vaiheessa, että vaikka hän kokeili monenlaisia aistillisia nautintoja, hänen viisautensa pysyi hänessä. Mutta me emme saa antaa tämä hänen suuren viisautensa tavallaan eksyttää meidän itseämme, koska silloin, vaikka Jumala antoi hänelle sen lahjan, ja Jumala ei armolla jäänsä kadu, niin Herra voi olla silti kaukana, ja oli kaukana hänestä niissä tilanteissa, vaikka hänellä oli sitä viisautta, hän vaan ammeni sitä toisesta lähteestä sillä hetkellä. Psalmi 49.12 kertoo meille siitä, kuinka luonnollinen ihminen ajattelee tästä elämästä. Raamattu varoittaa meitä monessa kohdassa ajattelemasta samalla tavalla niin kuin luonnollinen ihminen ajattelee. Jotka luulevat, että heidän huoneensa pysyy iäti. On semmoinen kuolemattomuuden harha. On semmoinen ajatus, että en minä vielä kuole. En minä kuole vielä. Mä oon jutellut niin monien ihmisten kanssa ja erääkin naapurin kanssa me juttelin kerran ja kerroin hänelle Jeesuksesta ja kysyin, että mitä mieltä olet Jeesuksesta. Hän sanoi, että mikä lie luterilaisen kirkon luova fiktiivinen hahmo. Ja
Tänä päivänä hän on täysin dementoitunut. Hän ei varmaan enää tunne edes itseään. Hän ei edes tiedä, kuka hän on. Ja mä oon ajatellut, mä oon edelleen rukoillut häntä, että Herra, sä voit ilmestyä hänelle unessakin. Sä voit vielä armahtaa häntä. Mä en ole lopettanut sitä rukoilua. Mutta mä ajattelen sitä, että ihminen on ylpeä luonnostaan. Ihminen rakentaa omaa elämänsä, omaa valtakuntansa, niin kuin kuningas Nebukadnessar. Hän meni siellä sen valtakuntansa jonkun rakennuksen katolla ja katseli niitä. Yksi maailman seitsemästä ihmeestä silloin siihen aikaan hän ajatteli, että tämä olisi se valtakunta, joka minä olen omalla voimalla rakentanut. Jumala teki hänestä mielisairaan 7 vuodeksi. Jumalan kasvatusmetodit on ihmeellisiä. Hän pystyy muuttamaan meidän elämäämme monella eri tavalla. Jos me olemme tottelemattomia, hän armossaan voi monella tavalla muuttaa meidän elämämme. Jeesus sanoi aikoinaan täällä Matteuksen evankeliumissa ja puhui tyhmästä miehestä, joka rakensi huoneensa hiekalle. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan. Ja se sortui ja sen sortuminen oli suuri. Ainoastaan Kristus perustalle, jos sinä rakennat talosi, niin silloin sä et rakenna tyhjyyden päälle. Kun me rakennamme jonkun muun varaan elämämme, terveyden varaan, viisauden varaan, hyvän ammatin varaan tai maineen varaan, niin mikä tahansa voi lopulta sortua ja sortuukin, me tiedämme sen. Nimittäin ihminen mahtavinkaan ei ole pysyväinen, hän on verrattava eläimiin, jotka hukkuvat. Näin sanoo Raamattu ihmisestä ja olen miettinyt sitä, että on monet elämänsä uhranneet harrastuksiin. Jotkut huippukirjailijat aikoinaan, niin kuin Tolstoi ja tällaiset, jotka kirjoittivat niin suuria teoksia, rakensivat koko elämänsä sen kirjailutyön varaan, niin miettikää, niitä kirjoja ei löydy ikuisuudesta. Mutta mä olen varma siitä, että ne kirjat, jotka uskovat ovat kirjoittaneet, jotka on niin kuin Jumalassa profetallisessa voitelussa kirjoitettu, ne löytyy sieltä taivaasta myös. Ja sen takia siinä on jotain iankaikkista, jotakin sellaista, mikä kestää. Se talo, mikä me rakennamme tämän elämän aikana Jumalan hengen ohjaamana, se on iankaikkista. Ja sen takia tämän puheen tarkoitus on saada sinut miettimään, että miten sinä käytät päiväsi, miten sinä käytät aikasi. Ja aikaa voi olla vähän. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää, että me nähdään, että Jumalan sanan ilmoituksen mukaan, niin se mitä ihminen luonnostaan tekee, se on turhuutta, se on tyhjyyttä. Siinä ei ole painoarvoa. Jos me ajatellaan tätä nautintohakuisuutta, me eletään tällä hetkellä ajankaudessa, missä ihmiset etsii nautintoja itselleen keinolla ja hinnalla millä hyvänsä. He ovat valmiita maksamaan suuriakin hintoja siitä, että saisivat nauttia tästä elämästä ja ottaa siitä kaiken mahdollisen irti. Juuri tällainen oli Danielin kirjassa kuningas Belsasar, joka oli Nebukadnessarin poika. Nebukadnessar tuli lopulta uskoon. Hän oli suuri kuningas. Hän oli silloisen maailmanvaltian herra ja maailmanvaltias, mutta hänen poikansa oli aivan toisenlainen. Ja täällä kerrotaan Danielin kirjassa luvussa 5, että hän laittoi suuret pidot 1000 ylimyksellensä ja hän joi viiniä näiden 1000 edessä. Ja me nähdään, että on sitä ennenkin osattu bilettää. Ja osattu todella järjestää suuria juhlia. Ja kun viini oli makeimmillaan, niin silloin aina kun viini on makeimmillaan, tulee ne mahtavimmat ideat. Ja tässäkin oli kuningas Belsasarille tuli mahtava idea, että haetaan sieltä aarrekammiosta niitä sellaisia kultaisia astioita, joilla on palvottu Israelin Jumalaa. Ja he täyttivät nämä astiat viinillä ja ylistivät omia jumaliaan, siis olivat saatanan palvoja, niin kuin tämä Belsasar palvoi joitakin muun vieraita jumalia. Niin yhtäkkiä he näkevät, että käsi ilmestyy ja ilmoittaa ja kirjoittaa seinälle jonkun tekstin, jota kukaan ei osaa tulkita. Ja tässä me nähdään se, että me ollaan tultu aina kauteen ystävät, jota ihmiset eivät enää osaa tulkita. Nyt me ollaan tullut semmoiseen ajan kauteen, että
tämä pakolaisongelma ja nämä tietyt sodat, mitkä on Lähi-idässä, ja siellä voi olla, ja minä olen profetoinutkin näin, että tämä Lähi-idän konflikti alkaa eskaloitumaan ja alkaa niinku laajenemaan pikkuhiljaa. Se löytyy myös Raamatusta. Ihmiset eivät osaa tulkita tätä ajakautta. Raamattu kertoo meille profeettojen kirjassa, että kun Herran päivä alkaa, niin viisaimmatkin ihmiset tässä maailmassa, niin he ovat aivan kuin ällikällä lyötyjä, he eivät tiedä mitä tapahtuu. Mutta ne, jotka seuraavat Herraa, he tietävät. Amen. Ja täällä kerrotaan, että kun se käsi kirjoitti tekstin sinne seinään, niin kuningas sanoi, että kuka ikinä voi lukea tämän kirjoituksen ja ilmoittaa minulle sen selityksen, hänet puetaan purppuraa ja hänen kaulansa pannaan kultakäärit, hän olevan yksi valtakunnan kolmesta valtamiestä. No paikalle tulee sitten viisaat miehet, noidat ja kaikki vastaavat, tällaiset kuninkaan luottohenkilöt eivätkä osaa lukea kirjoitusta. Mutta sitten kuitenkin oli yksi mies ja valtakunnassa, joka sen tiesi, ja Daniel pyydetään paikalle, ja Daniel lukee, tulkitsee kirjoituksen ja uskaltaa puhua suoraan. Mä oon aina niin kun, tavallaan rohkaissut ja innoittanut se, että kun Jumala tuo oman miehensä paikalle, niin hän uskaltaa nuhdella kuninkaita. Ajatelkaa. Hän on niin rohkea, että hän uskaltaa puhua diktaattorille, itsevaltialle, jolla olisi ollut valta tappaa välittömästi. Niin hän puhuu suoraan tälle diktaattorille ja sanoo näin, että tämä kirjoitus tarkoittaa sitä, että sinut on punnittu ja vaala punnittu ja köykäiseksi havaittu. Toisin sanoen, sinun elämäsi on Jumalan edessä pelkkää tyhjyyttä. Ei mitään painoarvoa, vaikka sinä olet kuningas. Vaikka sinä olet luonnollisessa mielessä upporikas, niin Jumalan silmien edessä sinä olet aivan täynnä tyhjyyttä. Ja tämä sinun elämän laatusi, että sinä ylistät täällä vieraita Jumalia ja häpäiset Israelin Jumalan kultaiset astiat, johtivat siihen, että hän todennäköisesti joutui kadotukseen. Nimittäin tämän sanoman jälkeen, mikä Daniel hänelle antoi, hän kuoli samana iltana. Samana iltana hyökättiin hänen valtakuntaansa, ajatelkaa. Samalla hetkellä, kun hän juhlii siellä, niin hänen valtakuntaansa hyökätään. Eikä hän tiedä sitä yhtään mitään. Miksi? Koska hän on humalassa. Koska hänen elämänsä on nautintohakuista. Koska hänen elämänsä on kevyt mielistä. Ja tämän tähden mä oon ajatellut sitä, että kuinka paljon ihmiset tänä päivänä elää elämänsä niin, että miettii vaan, että koska tulee seuraava viikonloppu, että se, kun ajatellaan, että tähdätään siihen, että tämä arkipäivä on mahdottoman tylsää, ihan älyttömän tylsää, mutta mä odotan sitä viikonloppua, päästään grillaan, päästään saunoon, päästään kaljalle, päästään tekemään sitä ja tätä. Ja tavallaan siinä on se elämä sitten, että kun tulee se loma, niin mä pääsen sinne lomalle ja päästään bilettä ja pääsin, sitten on elämä niin kuin mahtavaa. Mutta Raamatun mukaan se on tyhjyyttä, se on surkeutta ja sen tähden monta kertaa ajatellut sitä, kuinka tänä päivänä kohtaa paljon iäkkäitä henkilöitä. Ennen vanhaan Suomessa, kun oli iäkkäitä henkilöitä, niin siellä monilla oli sitä elämän kokemusta ja he olivat pysähtyneet ja elämä oli pysäyttänyt heitä ja he olivat niin kuin pohtineet myös iankaikkisuusasioita. Nykyään on paljon iäkkäitä henkilöitä, joilla ei ole mitään käsitystä näistä hengellistä asioista. Ja sen tähden me elämme ajan kautta, missä ihmiset elävät pääosin intohimojen ajamana. Etsivät uusia kokemuksia elämäänsä ja ajattelevat, että elämä on sitä, että mulla on paljon kokemuksia. Mä haluan niin kuin kokea paljon asioita. Tämä oikein kiteytti. Mä muistan kerran, kun opiskelin Englannissa ja yksi tyttö oli meidän luokkalaisia ja opiskeli kiropraktiikkaa ja hänellä oli paita. Ja siinä paidassa luki, so many men, so little time. Eli niin paljon miehiä, niin vähän aikaa. Eli tämä kiteyttää todella hyvin sen, miten ihmiset ajattelevat nykyään. Eli se elämä on niin kuin nautintohakuista ja tulee tämä, haittaako se muuten teitä, jos mä puhun ihan suoraan asioita? Ei. Hyvä. Mulla on tapana puhua ihan suoraan asioita, niin
Jos kallistuu sitä, mutta mä olen huomannut vaan sen, että ainoastaan totuus tekee ihmisen vapaaksi. Jos mä pyöristelen tässä totuutta, niin se ei auta ketään. Mutta kun puhutaan suoraan asiat, niin se tuo niinku sellaisen vapauden ilmapiirin siihen. Monet pakenee tänä päivänä tyhjyyttä erilaisiin nautintoihin. Ja se juuri, että kun ihminen ei ole saanut lapsuudessa sitä rakkautta ja sitä huolenpitoa tavalla, jota Jumala haluaisi antaa siihen, niin ihmisen sydämeen tulee se iankaikkisuus, se tyhjyys. Jumala on alun perin antanut Sarnajan kirjan mukaan meille iankaikkisuuden sydämeen. Meillä on oma tunto ja meillä on se sisäinen kipinä, sisäinen ääni, juutalaisuus sisäisestä kipinästä. Sellaisesta, mitä ihminen ei saisi sammuttaa. Heille ei tietenkään ole pyhä hengen persona, koska pyhä hengen persona voi saada sydämeensä ainoastaan uskomalla Jeesuksen sovitustyöhön. Mutta se, että ihminen, joka ei ole saanut rakkautta elämässään, niin hänellä on tyhjyys sydämessään. Ja sitä hän pyrkii täyttämään sitä tyhjyyttä. Jotkut menee ja pakenee erilaisiin nautintoihin. Huumausaineiden määrä on lisääntynyt käsittämättömällä tavalla näinä aikoina. Ja se johtuu varmaan pääosin siinä, että ihmiset on niin täynnä tyhjää. Ne etsii monenlaisia kokemuksia. Aivan samalla lailla uskovatkin etsivät tänä päivänä paljon erilaisia kokemuksia. Ja jos tulee joku henkilö, jonka kautta tapahtuu, saa kokea voimakkaita asioita, niin monet menevät kyseenalaistamatta, tuntemattomasti sitä henkilöä, että minkälaista Jumala kuvaa hän edustaa. Ja menevät käsien alle ja monenlaisia hengen ilmentymiä, koska etsitään kokemuksia. Ja Jumala on alun perin, ystävät, halunnut niin, että hänen omansa kasvavat viisaudessa. Uskotko tämän? Ja sen takia Jumala arvostaa hänen oman sanansa tuntemusta ja viisautta kaiken muun yläpuolella. Niin kuin psalmista 38 sanoo, että Jumala on koroittanut oman sanansa kaiken muun yläpuolelle. Ja sen tähden, että voimakas kokemuksien hakeminen on tämän ajan trendi. Ja sen tähden, mutta Raamattu sanoo, että se on tyhjyyttä. Ja kuitenkin haluan puhua tästä kokemuksellisuudesta kohta vähän lisää, nimittäin Kristuksessa. Kristuksessa, kun me hiljennymme hänen eteensä, meillä on oikeus tuntea hänen läsnäolonsa. Ja sitä vastaan minä en puhu. Yleinen mielipide on myös tyhjyyttä. Ja Noa sai kokea tämän. Oli tullut ajakausi, jossa pahuuden ja syntien mitta oli tullut täyteen. Ja Jumala katui jopa, että hän oli tehnyt ihmiset maan päälle ja tuli murheelliseksi sydämessänsä, koska hän näki, että ihmisten pahuus oli suuri maan päällä, että kaikki ne sydämensä aivoitukset ja ajatukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahat. Moni ajattelee, että kyllä, yleinen mielipide seurakunnassa, yleinen mielipide Suomessa, niin kyllä siitä löytyy se totuus. Raamatun mukaan ei löydy. Raamatun mukaan yleinen mielipide on useimmiten väärässä. Ajatelkaa, Noa oli yksi mies ainoastaan, joka oli oikeassa. Kaikki muut oli väärässä. Yksi mies oli oikeassa sen tähden, että hän oli oikea mieli, hän oli vanhuskas. Hän oli omistanut koko elämänsä Jumalalle. Ja Jumala sanoi, että nyt syntien mitta on täys, kaikkien ihmisten elämä on pelkkää tyhjyyttä, mutta sinä rakennat itsellesi arkin. Sinä rakennat myös eläimille arkin ja perheellesi arkin. Ja kun Noa alkoi rakentamaan sitä, niin kaikki nauroi. Ja yleensä on niin, että kun Jumala antaa jonkun asian tehtäväksi, niin yleinen mielipide on sitä vastaan. Oletko pannut merkille? Näin se vaan on. Ja sen tähden Noan ajatuksella oli niin paljon painoarvoa, että Jumala ilmestyi hänelle ja sanoi, että minä olen päättänyt tehdä lopun kaikesta lihasta, sillä maa on heidän tähtensä täynnä väkivaltaa, katso minä hävitän heidät ynnä maan. Ajatelkaa, Raamattu sanoo meille näin. Niin kuin oli Noan päivinä, niin on oleva silloin, kun ihmisen poika tulee. Aivan samanlainen tilanne. Eli yleinen mielipide on tyhjyyttä.
Ja sen tähden me elämme tänä päivänä sellaisessa maailmassa, jossa kaikki rakastavat informaatiota. Tämä on oikein todellinen tietoyhteiskunta. Tämä on mediakeskeisyyttä. Ja pikkulapset syntyy kännykän kädessä nykyään. Ja me nähdään se, että monet nukkuukin kännykä, ei kukaan enää leikin jollain leikolla tai nukkella, ne leikkii kännykällä. Ja kännykkä on tyynyn alla, ja siellä on sekä hyviä puolia että huonoja puolia. Jos ei rajoja laiteta, niin siinä on erittäin huonoja puolia. Ja sen tähden ihmiset kasvavat sisälle tähän turhaan informaatioon. Ajatelkaa, kuinka paljon tuolla netissä selataan. Kuinka paljon sä käytät aikaa netissä selaamiseen turhaa, tyhjää informaatiota, jolla ei ole mitään painoarvoa. Ajatelkaa, jos uskovat käyttäisi yhtä paljon aikaa sanan tutkimiseen ja Herran edessä olemiseen, niin meillä olisi voimakas tulija Jumalan antama herätys täällä nyt jo. Ja sen tähden on erittäin tärkeää. Tämän saarnan tarkoitus on saada aikaan sinulle huono omatunto. Tämän saarnan tarkoitus on se. Ja sen tähden minä puhun suoraan. Koska Jumala haluaa, ystävä, vapauttaa sinut rakastamaan omaan sanansa tämän kirjan sivulla. Tätä kirjaa, jota halveksitaan. Tätä kirjaa, josta sanotaan, että kuka sellaista vanhaa kirjaa enää lukee. Että sehän on vain joidenkin arabi ja lähinnän paimentolaisten kirjoittama kirja. Mitä painoarvoa sillä on? Jumalan sanan painoa. Ja tämän kirjan avulla sinä löydät elämääsi täyteyden, sinä löydät elämääsi painoarvoa, sinä löydät elämääsi tyytyväisyyden. Ja sinä voit etsiä tyytyväisyyttä mistä tahansa nautinnoista, mistä tahansa harrastuksista, mistä tahansa muualta, mutta et löydä sitä. Monet ovat koittaneet ennen sinua ja ovat pettyneet. Mutta kun sinä käännyt Jeesuksen puoleen ja etsi sieltä kaikesta sydämestäsi, et tule pettymään. Kukaan ei ole pettynyt, kun etsii Jeesusta. Hän on täysin luotettava. Uskotko sen? Amen. Ja sen tähden me ajatellaan, mä olen monesti pohtinut tätä unitilaa. Ihminen elää luonnollista elämää aivan niin kuin unitilassa. Ja sen takia Mooses kirjoitti psalmissaan 90 aikoinaan, sinä huuhdot heidät pois. He ovat kuin uni, ovat kuin ruoho, joka aamulla kukoistaa. Aamulla se kasvaa ja kukoistaa, mutta illalla se leikataan ja kuivettuu. Meille on annettu vain niin lyhyt aika etsiä Jumalaa. Elämän tarkoitus on oikeasti etsiä Jeesusta ja löytää elävä yhteys hänen kanssaan. Ja silloin Jeesus elämästi hän herättää sinut unesta, unitilasta. Luonnollinen ihminen elää unitilaa, ja se unitila on sitä, että me teemme asiat rutiinilla, ootko pannut merkille? Me teemme asioita rutiinilla. On aivan niin kuin autoon laitetaan autopilotti päälle, ja se pitää tietyn nopeuden, ja nythän on niitä Google-autoja, joita ei tarvitse enää ohjata ollenkaan. Ne menee itse, ja menee tietokone ja satelliitti GPS-paikantimen avulla, ja miten se saa aikaan? Sitä, että voidaan nukkua ihmisenä vieläkin sikeämmin. Sitä ei saa aikaan. Ja tämä yhteiskunta on lapsillekin kehittänyt sellaisia leluja, jotka leikkii itse. Lapsenkaan ei tarvi enää mitään muuta kuin laittaa batteria ja katsella vierestä. Wow, on se mahtavaa, se siinä leikkii itse. Eikä mun tarvi enää miettiä mitään, mun ei tarvi ajatella mitään. Mä voin vaan katsella, kun lelu leikkii itse. Ja tätä se on. Toista se on meikäläisen nuoruudessa. Mettässähän siellä aina oltiin. Aina mettässä ja aina juoksemassa ja aina tappelemassa. No ei siitä sen kuitenkin ihmisestä on tullut ohjelmoitu robotti. Meistä on tehty robotteja, että aikaus tekee meistä robotteja. Ei tarvitse ajatella, on vähän niin kuin alitajunta on meidän, alitajuntaan sinne on ohjelmoitu erilaiset haavat, tunnelukot, ajatusmalli, pienen linnakkeen, eri asenteet. Ne ohjaa meitä alitajuisesti, eikä meidän tarvitse ajatella. Me ollaan mennään töihin, me tehdään töitä, rutiininomaisesti me ei tarvitse ajatella siinä. Ajatelkaa, kaikkein eniten sattuu virheitä silloin töissä, kun niitä tehdään rutiinilla. Kaikkein eniten.
Ja sen tähden, mä muistan aina, kun mä olin kiropraktikokin, mä aina ajattelin, että mulle tuli selkävaivaa, mä välillä rukoilin, Herra, anna mulle isovarvas vaivaa, Herra, anna mulle leukanivel vaivaa, että tulee jotakin muutosta, ettei tarvi rutiinilla tehdä. Ja sen tähden, ystävä, ihminen, joka menee autopilotti päällä, ei ajattele, mitä tekee, niin hän ei myöskään kuuntele itseään. On äärettömän tärkeää kuunnella itseään. Se on sielunviollisen strategia tänä päivänä pitää meidät sellaisen kiireen ja metelin keskellä, että meillä ei ole aikaa pysähtyä kuuntelemaan omaa sydäntä. Sisimmässäni sinä ilmoitat minulle viisaalta. Sinulla on maailman kaikkeuden mahtavin opettaja, sinun sydämessäsi Jumalan henki. Ja kun hän alkaa opettamaan ja kertomaan, että mikä sinun elämässäsi mättää, niin hän antaa pettämättömän tiedon kaikesta. Ajatelkaa, meille on annettu tämä, mutta se kiiri ja se meteli saa aikaan sen, että meillä ei ole aikaa pysähtyä, koska me ollaan ohjelmoittuja robotteja. Me mennään, me tehdään, me emme kuuntele itseämme, sitten alkaa tulemaan vaivoja kehoon, mutta me emme edelleenkään kuuntele. Ja yleensä Jumala on luonut ihmisen sillä tavalla, että jos ihmiselle tulee vakavampiakin sairauksia, niin keho antaa hälytysmerkkejä pitkän aikaa. Mutta ihminen ei kuuntele. Ihminen ei kuuntele niitä, koska hän ei tunne itseään. Hän on vieraantunut itsestään. Hän on niin vieraantunut itsestään, koska hän on täysin ulkoa ohjautuva. Tämän ajan ihminen on ulkoa ohjautuva, reagoi erilaisiin impulseihin, on erilaisia tilanteita, hän katsoo ja reagoi, mutta ei ajattele. Ajattele, mitä hän tekee, koska hän ei ole tottunut pysähtymään. Ajattelu tarvii sitä, että kun jos ihminen haluaa kuunnella omaa sisintään, niin hänen täytyy pysähtyä. Ja sen takia me olemme tulleet aikakauteen myöskin, missä ihminen ei pysähdy myöskään lähimmäisensä eteen. Ja hän ei näe sitä lähimmäisensä tunneviestejä. Monta kertaa aviopareille tulee ongelmia sen tähden, että molemmilla on niin kiire, että he ei kuuntele toistensa antamia tunneviestejä. Ja jos mies ei kuuntele naisen antamia tunneviestejä, niin jossain vaiheessa niin on ainoastaan semmoinen kirjanlappu sinne pöydästä, bye, mä lähdin nyt. Ja näin on käynyt monille. Ja niitä varoitussignaaleja on tullut vuosikausia siellä signaaleja, että kuuntele mua. Mutta kun ihminen ei on niin kiire, ei aikaa pysähtyä. Harva elää tässä hetkessä. Harva osaa nauttia elämästään tässä ja nyt. Monet elää menneisyydessä, menneisyys vainoaa heitä, sitä ei ole käsitelty. Monet elää tulevaisuudessa, kun he tulevat johonkin tilanteeseen, niin he ovat jo siellä punttisalilla. Sä puhut heille, he kyllä näkevät, että he puhut heille, mutta sitten kun sä joskus kysyt, että niin muistatko meidän keskustelun, en muista. Koska se henkilö on jo siellä toisessa paikassa. Ja tämä saa aikaan sen, että ihminen on ikään kuin unitilassa koko ajan. Unitilassa hän suorittaa asioita ja mieti, mitä tapahtui sulle eilen tai toissapäivänä. Kuinka paljon muistat siitä, mitä tapahtui eilen tai toissapäivänä? Me tehdään niin paljon asioita rutiinilla, että me emme muista, mitä tapahtui eilen, mitä tapahtui toissapäivänä. Niitä samaa, mitä me teemme aina. Ja sen tähden kannattaa niinku pohtia sitä, että miten näitä asioita voisi tehdä toisin. Miten voisi muuttaa? Saatana edustaa tyhjyyttä. Saatana haluaa täyttää meitä tyhjyydellä. Haluaa kiusata meitä tyhjyydellä. Antaa meille turhaa informaatiota ja meteliä ja kiirettä koko aika, että meillä ei ole aikaa missään vaiheessa pysähtyä kuuntelemaan sydämemme ääntös. Meidän sydämemme huutaa tämän ajan uskovalle. Pysähdy kuuntelemaan minun ääntäni. Minä olen iankaikkinen viisaus. Minä olen kasvattanut jopa kuninkaita ja annan viisauden kuninkaille. Pysähdy minun lapseni, pysähdy kuuntelemaan, mitä minulla on sanottavaa. Matteus 12.43 antaa meille mielenkiintoisen opetuksen siitä, millainen sielunvihollinen on. Kun saastainen henki lähtee ihmisestä, kuljeksii se autioita paikkoja, autioita tyhjiä, kuivia paikkoja ja etsii lepoa eikä löydä. Silloin se sanoo, minä palaan huoneeseeni, josta lähdin. Ja kun se tulee, tapaa sen huoneen tyhjänä,
ja lakaistuna ja kaunistettuna. Tässä me nähdään se, että silloin kun sielun vihollinen ajetaan ihmistä ulos, ihminen on esimerkiksi herätyksen tilassa tai uskova langennut johonkin syntiin ja hänet vapautetaan demonista siteistä ja jos on ollut juuri vastauskoon tullut, niin ajetaan riivaajat ulos, hän sisäistää Jumalan hengen. Mitä saastainen henki ei saa lepoa, se kiertelee ja kuljeksii autioita paikkoja. Missä on sielun vihollinen, siellä on autius, siellä on erämaata, siellä on kuivuutta, siellä on tyhjyyttä. Ja sen tähden Raamattu, tässäkin Jeesus kehottaa meitä, että kun se tulee, niin se ei saa tavata huonetta tyhjänä. Vaan se pitää olla täynnä jotakin Jumalan henkeä, täynnä Kristusta. Niin silloin se ei pääse takaisin, kun se ei tule sinne, missä on täyteys, koska Jeesus on lähde. Hän on elämän lähde. Ja kun tämä elämän lähde pulppuaa, niin nämä henget, jotka rakastaa autiutta ja jotka ovat autiudessa, ne eivät pääse sinne, missä on täyteys. Oletko sinä täynnä Jeesusta? Jos olet, niin saatana ei voi kiusaa. Se kiusaa ihmisiä tyhjyydellä. Saatana kiusaa niitä ihmisiä, jotka täyttävät elämänsä tyhjyydellä. Ja sen tähden Jesaja sanoo näin, kun siellä puhutaan Edomista, ja Edom viittaa tässä Israelin vieressen valtakunnan lisäksi myös lopun ajan maailmaan. Sen Edomin perivät pelikaanit ja tuonenkurjet, kissapöllöt ja kaarneet asuvat siellä, ja hän vetää sen ylitse autiuden, mittanuoran ja tyhjyyden luotilan. Tässä kuvataan niistä ihmisistä, niistä valtioista, jotka hylkäävät Jumalan. Autiuden mittanuoren, se sana on tohon, mutta tarkoittaa sekaannusta, kaaosta, epätodellisuutta, turhuutta. Ja vihollinen pyrkii nimenomaan tuomaan tämmöisen ilmapiirin uskovankin ympärille. Tulee välillä semmoinen epätodellinen olo, tulee sekaannusta, saattaa tulla mielen sellaista häirintää, sekaannusta. Missä vaan on kaaosta, siellä on sielun vihollinen. Missä on Jumala, missä on Jeesus, siellä on järjestö. Ja sen tähden, ystävät, Jumala haluaa auttaa meitä. Tämän saarnan tarkoitus on näyttää sinun elämässäsi tiettyjä alueita, missä saattaa olla tänä päivänä turhuutta ja tyhjyyttä. Ja Jumalan henki haluaa, että sinä teet koko sydämisiä ratkaisuja, jotta hän voisi täyttää sua omalla täyteydellä ja tuoda iloa ja onnea sun elämässä. Luukkaan evankeliumissa luvussa 16 on mielenkiintoinen kertomus tästä rikkaasta miestä ja Lasaruksesta. Ja tämä rikas mies pukeutui purppuraan ja hienoihin pelava vaatteisiin ja eli joka päivä ilossa loisteliaasti. Tässä on äärimmäiset kontrastit. Tässä on tuotu erittäin rikas mies ja erittäin köyhä mies rinnakkain. Mutta eräs köyhä nimeltä Lasarus makasi hänen ovensa edessä täynnä paiseita. Eli tässä on äärimmäisen kurja tilanne tällä Lasaruksella. Hän joutuu kerjäämään, hän on täynnä paiseita, hän on sairas. Ja hän haluaa ravita itseään niillä muruilla, jotka putoavat rikkaan pöydältä. Ja koiratkin tulivat ja nuolivat hänen paiseitansa. Eli hän oli niin köyhä ja hän oli niin heikko, että hän ei pystynyt edes estämään sitä, että koirat tulee nuoleen hänen paiseitaan. Kaikki halveksui häntä. Kaikki ajatteli, käveli hänen ohitseen, että voiko kurjempaa elämää ihmisellä olla, kun tällä Lasaruksella on. Mutta sitten me kaikki ajatteli varmaan, että on rikas mies, että vau. Wow. Kaveri joka päivä elää bilettää, elää aivan mahtavaa elämää, ruokaa on ja on hienoja vaatteita ja tässä ei sanota, mutta todennäköisesti ajo Ferrarilla. Mutta siitä huolimatta, niin me ihmiset katsotaan tätä ulkokuorta, mutta Jumala katsoo sydämeen. Ja nyt tulee niinku tärkeä pointti. Tärkeä pointti tässä on se, että monta kertaa sairaus, monta kertaa köyhyys, monta kertaa kriisit meidän elämässämme ravistelee meitä unitilasta hereille. Ja se unitilasta hereille ravistelu on mitä terveellisintä ja hyödyllisintä. Jumala katsoi iankaikkisuus näkökulmasta.
tuosta Lasarusta ja ajattelin, vau, toi on minun lapseni. Nyt se kokee paljon kärsimystä ja ongelmaa, mutta se pysyy hereillä. Se pysyy hereillä koko ajan, koska siellä on vaikeuksia. Mutta entäs tämä rikas mies? Tämä rikas mies ei pysynyt hereillä. Hän nukkui kuolemaan unta jo eläessään. Niin tapahtui, että köyhä kuoli. Ja enkelit veivät hänet Abrahamin helmaan. Ja rikaskin kuoli ja hänet haudattiin. Ja kun hän nosti silmänsä tuonelassa vaivoissa ollessaan, näki hän kaukana Abrahamin ja Lasaruksen hänen helmassaan. Ja hän huusi sanoi, isä Abraham, armahda minua ja lähetä Lasarus kastamaan sormensa pää veteen ja jäädyttämään minun kieltäni, sillä minulla on kova tuska tässä liekissä. Miksi juuri kieltä? No siksi, koska hän oli puhunut niin paljon pahaa Lasaruksesta. Hän oli puhunut niin paljon pahaa elämässä aikana, hänen kielensä oli tulessa. Ja nyt hän edelleen luulee, että hän voi pompottaa tätä samaa miestä, joka oli hänen portillaan aikoinaan. Ei voinut pompottaa enää. Osat olivat vaihtuneet. Abraham sanoi, poikani, muista, että sinä eläessäsi sait hyväsi ja Lasarus samoin sai pahaa. Mutta nythän täällä saa lohdutusta ja sinä taas kärsit tuskaa. Ajatelkaa, eikö olekin elämässään suurta viisautta katsoa pikkusen pidemmälle kuin 5 vuotta tai 10 vuotta eteenpäin. Katsoa sinne kuolemarajan taakse ja ajatella, että hei, mulla on ehkä vähän aikaa vaan. Minä päätän panostaa, pistää kaikki nyt peliin, pistää kaikki vaan Jeesukselle. Et kadu sekuntiakaan, minkä olet antanut Jeesukselle loppuelämässä aikana, uskotko tämän? No, niin. Mutta kaiken sen ajan, mitä sä viedät Jeesuksen ulkopuolella ja et ole kiinnostunut hänen mielipiteistään, etkä kiinnostunut siitä, millä tavoin hän haluaisi, että eläisit elämään, niitä todennäköisesti me tulemme katumaan. Lasarus eli herätyksen tilassa. Ja Abraham sanoo näin. Kaiken tämän lisäksi on meidän välillemme ja teidän vahvistettu suuri kuilu. Että ne, jotka tahtovat mennä täältä teidän luoksenne, eivät voisi, eivätkä ne, jotka siellä ovat, pääsisi yli meidän luoksemme. Ilmestyskirja kertoo meille, että kun me päästään näihin lopun aikoihin, niin vähemmän ja vähemmän ihmiset on kiinnostuneita siitä, mitä rajan takana on. Taikka sieltä tulee koko aika enemmän ja enemmän väärää informaatiota. Koko aika enemmän ja enemmän tulee New Age-tyyppisiä uskontoja ja tulee enemmän ja enemmän ilmestyksiä rajan takaa, kun sanoo, kuolemaa ei ole, helvettiä ei ole, parannusta ei tarvitse tehdä. Tämmöisiä sanomia tulee koko ajan sieltä. Ihmiset uskoo, miksi, koska he eivät tiedä mitään Jumalan sanaa tai älä usko näitä petoksia. Tuonela on olemassa. Jeesus puhui siitä. Ratkaisu on tehtävä elämän aikana. On otettava vastaan Jeesus elämän aikana. Kuoleman jälkeen sitä ratkaisua ei voi tehdä. Ja mä mietin juuri tätä, kuinka taivaan ja kadotuksen välissä on suuri tyhjyyden kuilu. Monta kertaa, kun mä oon rukoillut ihmisten puolesta, mä olen nähnyt, että on riippusilta menee, siellä on suuri kuilu ja ihminen on ylittämässä tätä kuilua uskova. Hän on sen tyhjyyden kuilun yläpuolella, hän on siirtymässä unitilasta täydelliseen valveilla olemiseen. Kaikki, jotka ovat päässeet perille, ne pyhät, jotka ovat perillä, mietit vaan niitäkin pyhiä, jotka tässäkin seurakunnassa ovat olleet, he ovat täydellisesti hereillä. Mutta ne, jotka ovat kuolleet ilman Jeesusta, he joutuvat Raamatun mukaan syvään kärsimyksen uneen. Sillä elävät tietävät, että heidän on kuoltava, sanoo Saarnaaja 9.5. Mutta kuolleet eivät tiedä mitään, eikä heillä ole paikkaa, vaan heidän muistonsa on unohdettu. Kuolevat ja tuonelassa olevat tietävät vain oman tuskansa, sen oman hätänsä. Niin kuin eräs mies, mä katsoin erään filmin, hän sai sydänkohtauksen ja hänet vietiin rajan taakse. Hänet vietiin sellaiseen paikkaan, missä hän sanoi, siellä ei ollut mitään. Se paikka oli täynnä tyhjyyttä. Siellä ei ollut värejä, siellä ei ollut rajoja. Hän ei nähnyt siellä mitään. Se oli täynnä tyhjyyttä. Ja hän sanoi, että se oli kammottava olotila, kammottava paikka. Siellä ei ollut mitään. Ja mä uskon, että helvetissä ihmisiä kidutetaan nimenomaan sillä omalla turhalla, tyhmällä elämällä, mitä ovat tehneet, niillä ajatuksilla, mitä ovat ajatellut, niillä teoilla, mitä ovat tehneet. Jokaista kiduttaa oma muistikuva helvetissä. Jokaista kidutetaan helvetissä sillä, millä hän on syntiä tehnyt, koska Jumala on oikea mielinen.
Mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Mutta uskovan ei tarvitse tätä pelätä, kun meillä on koko sydäminen halu seurata Jeesusta, niin me ylitämme tämän tyhjyyden kuilun. Musta aukko on sammunut ja luistunut tähtiä. Mä oon ajatellut sitä, että kuinka tänä päivänä on monia uskovia, jotka elävät tällaisessa tyhjyydessä, eikä heidän tarvitsisi elää tyhjyydessä. Täällä Johanneksen evankeliumin luvussa 4 Jeesus menee Sykar-nimiseen Samarian kaupunkiin, ja tämä kaupunki tarkoittaa juopumusta. Mun mielestä tämä on niin mahtava kertomus. Hän menee kaupunki, joka nimi on juopumus. Hän menee lähteen luo, joka tarkoittaa pettäjän lähdettä. Ja näin me myöskin uskovinakin saatamme vielä viihtyä tässä maailmassa, joka juopuu, joka on täynnä tyhjyyttä, joka on tämmöisen pettäjän lähteen luona. Ja juopumme siellä ja tulemme tämän veden pettämiksi. Siellä oli Jaakobin lähde, kun Jeesus oli matkasta väsynyt, istuen lähteen reunalle ja oli noin 6 hetki. Tuli eräs Samarian nainen ammentavaa vettä. Jeesus sanoi hänelle, anna minulle juotavaa. Mun mielestä tämä on todella mahtava kohta. Jeesus sanoo tälle naiselle, hän on tämä kirkas aamutähti. Hän on se lähde, elämänveden lähde, hän kohtaa tämän naisen ja sanoo tälle naiselle, anna minun juoda sitä tuskaa, mitä sinä olet täynnä. Anna minun, tehdään vaihtokauppa. Mä haluan antaa sulle elävää vettä, sitä omaa mahtavaa olotilaa, jolla isä mua täyttää koko aika. Anna sinä mulle sitä tuskaa, mitä sulla on. Tätä Jeesus tarkoittaa tässä syyppärin kaivon luona. Ja sillä hän opetuslapsissa olivat lähteneet kaupunkiin ruokaa ostamaan, niin Samarian nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, pyydät juotavaa minulta samarialaiselta naiselta, sillä juutalaiset eivät seurustele samarialaisten kanssa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos sinä tietäisit Jumalan lahjan, ja kuka se on, joka sinulle sanoo, anna minulle juoda, niin sinä pyytäisit häneltä, ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Nainen sanoi, ei, Herra, eipä sinulla ole ammennusastia ja kaivo on syvä, mistä sinulla sitten on se elävä vesi? Et kai sen ole suurempi kuin meidän isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon ja joi siitä, hän itse sekä hänen poikansa ja karjansa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen. Mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänen sepeden lähteeksi, joka kumpuaa ikuiseen elämään. Ajattelepa tätä. Monet tänä päivänä ovat ikään kuin sammuneja tähtiä, mustia aukkoja. Musta aukko on niin tiheä paikka, siihen sieltä ei tule mitään valoa edes. Monet uskovatkin ovat niin tyhjiä, kokee tyhjyyttä elämässään, että haluavat vain imeä. Jumala haluaa, että sä oivallat, että sinussa on tämä lähde. Amen. Tämä lähde on sinussa. Elävien vetten lähde. Sinä, joka olet sisäistänyt Jeesuksen, olet tullut uskoon, tämä lähde on sinussa. Sun ei tarvi kokea tyhjyyttä. Älä anna tälle tyhjyydelle sijaa elämässäsi, koska tämä lähde on sinussa. Masennus on tyhjyydestä varoittava hälytyskello. Se kertoo siitä, että meidän katseemme on liian paljon tyhjyydessä, liian paljon sellaisissa asioissa, jotka varastaa meitä koko ajan iloa. Kun Jeesus haluaisi, että me menisimme hänen eteensä ja täyttäisimme itseä hänelle. Pari ajatusta vielä ja mä lopetan sitten. Jeesus sanoi näin, kun rukoilette, niin älkää tyhjiä hokeko. Niin kuin pakanat, jotka luulevat, että heidän monisanaisuutensa tähden kuullaan. Uskonnollisuus on myöskin pelkkää tyhjyyttä. Jos me ajatellaan rukousta, ihminen menee ja rukoilee, toistaa ajatusta, että jälleen uskovakin voi laittaa autopilotin päälle, kun hän alkaa rukoilemaan. Oletko huomannut? On reellinen nytten. Autopilotti päällä, Herra siunaa naapurin mustia, Herra siunaa sitä ja siunaa tätä ja tulee vaan niitä sanoja, tyhjiä, turhia, painottomia.
sanomattomia sanoja, joita ihminen ei ajattele. Jumala on henki, hän tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Meidän tulee olla läsnä siinä, kun me mennään hänen eteensä, että hän saa täyttää meitä täyteydellään. Ja hän tekee sinusta sellaisen, että sä pystyt olemaan tässä ja nyt läsnä. Ja sä saat sitä rukousta, sitä profetaalista voitelua. Ja sä pääset rukoilemaan sellaisia aiheita, jotka miellyttää Jumalaa, johon vastataan nopeasti. Johon vastataan nopeasti. Mutta kun me rukoillaan, niin me aletaan hokemaan tyhjiä, me pistetään autopilotti päälle, me ollaan unitilassa ja se on tyhjyyttä. Aivan samalla lailla me voidaan ottaa velvollisuudesta nytten lukea 2 lukua, 3 lukua Raamatusta päivässä ja me luemme ja luemme, mutta se kirja ei puhuttele meitä. Se on turhuutta, se on tyhjyyttä. Ei sillä ole merkitystä sinulle silloin. Se on vaan pelkkää tietoa. Koska Jumala haluaa, että hänen henkensä virtailee. Kun sä menet hänen eteensä, sä pysähdyt siihen, sulla on aikaa pysähtyä. Aikaa kommunikoida elävän Jumalan kanssa, joka ruokkii sinua mielellään. Kuinka paljon ennemmin teidän taivaallinen isänne antaa teille pyhän hengen, sanoo Raamattu. Ja sen takia mä oon laittanut tämän ajatuksen, että keskittymiskyvyn puutos on tyhjyyttä. Se on tämän ajan vitsaus. Koska meillä on liian paljon erilaisia tekijöitä, jotka häiritsevät meitä, niin kuin toi surina. Joku yrittää tulla lävittää. Okei. Se on vähän niin kuin oltiin tuolla Hiidenmaalla saarnaamassa, niin siellä oli sellainen valtavan iso vanha rakennus. Baptistiseurakunta ja siellä oli iso luukku, 2 metriä x 2 metriä keskellä sitä huonetta ja mä sanoin, että hei, onks toi ylösottua varmaan? Oli mun mielestä hauska. Ei oo kaverit tuo halvattua miestä. Joo, kyllä. Okei. Eli Jeesus edustaa kaikkea Jumalan täydettä. Se asuu jumaluuden koko täyteys. Se sana on pleroma, täydellisyys, yltäkylläisyys ruumillisesti. Ja te olette täytetyt hänessä. Se on sun asemassa Kristuksessa jo nyt. Sinä olet täytetyt hänessä. Sinun uusi luomuksesi on yhdistynyt Jumalan hengen kanssa. Ja sun ei tarvi kokea tyhjyyttä. Ainoa syy siihen, että sinä koet tyhjyyttä turhuutta elämässä, se on se, että sinun huomiosi ei pysy Jeesuksessa. Sinä katselet liian paljon pois toisaalle muihin asioihin kuin näihin hengellisiin asioihin. Sulla on liian paljon muita arvoja elämässä, liian paljon harrastuksia, liian paljon vääränlaista musiikkia, liian paljon vääränlaista katseltavaa, liian paljon vääränlaisia ihmissuhteita. Ja tämä saa aikaan sen, että sä et koe sitä täyteyttä. Se täyteyden lähde ei pääse murtautumaan auki. Sinä voit avata sen tai sulkea sen. Te olette täytetyt hänessä, plero, täydelliset, valmiin, ehyä. Ajattele, kuuntele, pysähdy tästä tähän. Te olette täydelliset, te olette valmiit, te olette ehyet hänessä. Wow. Se on tämän hetken todellisuutta. Miksi siis toisit esiin yhä uudelleen sairauden identiteettiä? Niin, mutta kun mua hyväksikäytettiin lapsena. Niin, mutta kun mä joudun siihen onnettomuuteen 2 vuotta sitten. Niin, mutta kun mulle tehtiin niin paljon pahaa, ja sen takia mulla on oikeus olla katkera. Niin, mulla on sitä, mulla on tätä. Miksi toisit sitä sairauden identiteettiä esiin, koska olet jo Raamatun mukaan terve? Miksi et katso Jeesuksen? Miksi et näe sitä, että sinussa on tämä täydellisyys, tämä valmius, tämä eheys? Miksi et vapauttaisi tätä ja voisit kokea sitä valtavaa Jumalan läsnäoloa? Ja mä oon niin jotenkin addiktoitunut Jeesukseen. Et joka aamu, kun mä herään yleensä silloin, kun Jumala henki herättää, jos mä herään normaalisti, mutta mä menen aina siihen Herran eteen ja mä olen hänen edessään, kunnes lähde on auki. Kunnes mä tunnen, että tämä ihana virta, se lähtee pulppuamaan ja mä tunnen siitä, että tulee runsautta ideoihin. Jumala on hyvin idearikas Jumala. Hän luo uutta koko aika. Hän ei halua, että saarnaat saarnaa pöytälaatikko saarnoja. Hän haluaa uutta antaa koko aika. Uusia tuoreita ideoita. Uskotko tämän? Sinulle! Uusia tuoreita sinulle työpaikkaa, sinun työpaikkaasi. Uusia tuoreita ideoita sinun ihmissuhteisiisi. Uusia tuoreita ideoita. Kuka tarvii uusia tuoreita ideoita? Otetaan toiset päin. Kuka ei tarvitse? Hyvä, kaikki tarvii. Elikkä,
Ratkaisu on tämä. Pysähdy. Ystävä, pysähdy. Hiljenny hänen eteensä. Vietä aikaa siinä ja sanot, Herra, tässä mä olen. Avaa mun tulppani. Mä hiljennyn sinulle. Opettele olemaan hänen edessään ja opettele niin kuin aistimaan sitä ilmapiiriä. Kun tämä lähde avautuu, sä opit aistimaan Jumalan läsnäolon. Ei tarvita silloin mitään semmoista, ei tarvita mitään erityistä soukkaamista tai mitään erityistä. Kun sä oot siinä, niin Jumalan henki avautuu ja sulla on Raamattu siinä ja sä pohdiskelet hänen siunattua sanaansa. Hän antaa tuoreita ideoita, sä rakentaa sua ja sä elät. Ja sä saat sitä voimaa, ja sä koet täyteyttä, ja se tyhjyys, ja ne haavat, ja se rikkinäisyys, joka on tehnyt sinussa sitä tyhjyyden tunnetta, ne alkaa paranemaan, ja sä koet, kun se eheys murtautuu esiin, ja Jumalan henki vie sua kohti todellisuutta. Tätä se on, ystävä. Ja sen tähden se täyteys on virta, joka kuljettaa meitä pois tyhjyydestä kohti Jumalan täyteyttä. Ja sen tähden Jumala haluaa, että me opimme tunnistamaan, että meissä on jotakin jo aivan valmista. Eli mä lopetan tähän ajatukseen. Tunnista ja tunnusta, millä elämän alueella sinulla on tyhjyyttä tällä hetkellä. Millä elämän alueella sä koet, että sulla on tyhjyyttä. On varmasti teillä jokaisella alueella, jos te olette kokenut, että Jumala on tässä mun kanssani. Jumala on tässä, mutta sitten voi olla erilaisia alueita, missä on sitä tyhjyyttä. Ja Raamattu sanoo meille, että nuorta viiniä ei lasketa vanhoihin akleileihin. Jumala ei anna sitä täyteyttä turhuuteen. Toisin sanoen, hän ei täytä sua voimalla, että sä voisit katsella paljon telkkaria. Hän ei täytä sua voimalla siksi, että sinä voisit käyttää sitä voimaa turhuuteen. Hän täyttää sua voimalla, jotta sinä voisit käyttää sitä voimaa hänen valtakuntansa rakentamiseen. Ja tämän tähden on niin paljon rikkinäisyyttä tässä ajassa. Ja Jumala haluaa parantaa rikkinäisyyttä. Hän ehdottomasti haluaa purkaa meidän tunnelukkomme. Meillä voi olla paljon tunnelukkoja lapsuudesta, lapsuuden täyttymättömiä tarpeita. Ja näitä ei sovi halveksua. Jumala haluaa parantaa nämä. Jumala haluaa eheyttää nämä. Ja ne avautuu, kun me opimme hiljentymään, viettämään aikaa hänen edessään. Mutta se vaatii nimenomaan tämän pysäytyksen. Nousta ystävät ylös tässä ja kuka koki, että nyt kerta kaikkiaan tuli kohti. Nyt tuli kohti. Aika paikoin, väkevästi. Kuka kokee, että minä haluan päästä eroon elämäni tyhjyydestä? Viedään nyt Herran eteen. Viedään nyt Herran eteen tämä asia, koska tämä on hyvin vakava asia. Ja Jumala haluaa tänä iltana tehdä muutosta sinun elämässä, koska hän rakastaa sinua ja hän haluaa vapauttaa sinua asioista, rikkinäisyyden tunnelukoista, jotka häiritsevät sinun elämässä. Herra, kiitos siitä, että tulet kohtaamaan omiasi juuri nyt. Isä, pyydän Jeesuksen nimessä, että juuri nyt annatte veresi vapauttavan voiman jokaisen oman rakkaasi ylle. Herra, sä oot jokaisesta täällä olevasta maksanut kalliin hinnan. Ja mä tiedän, että jokainen meistä on sulle äärettömän rakas. Ja sä haluat sitä rakkauden täyteyttä. Herra, sä näet, kuinka paljon täällä on rakkauden kaipuuta ja janoa. Ja monet on etsinyt korvikkeista lohtua elämäänsä. Ja herra, sinä haluat, että tämä korvikkeiden perässä juokseminen loppuu, koska sinä olet ainoa täyteyden lähde, joka voi antaa meille aitoa ja alkuperäistä. Isä, pyydän Jeesuksen nimessä, että tulet ja siunaat omia rakkaitasi. Anna Herra niiden tyhjyyden ja väärien armojen kaikista pois tässä Jeesuksen nimessä. Anna Herra niitä ideoita tällä hetkellä, että minä irtisanoudun Jeesuksen nimessä turhasta ajankäytöstä. Minä irtisanoudun Jeesuksen nimessä negatiivisuudesta. Minä irtisanoudun Jeesuksen nimessä kaiken näköistä ihmissuhde ja ihmisten välistä riidoista ja anteeksi antamattomuudesta. Minä irtisanoudun näistä asioista. Ja kun sinä teet tällaisia päätöksiä, niin Jeesuksen veri puhdistaa sinua väkevällä tavalla juuri nyt.
Ja hän puhuu Jeesuksen nimessä kaikkea masennusta vastaan, kaikkea ahdistusta vastaan, kaikkea negatiivisuutta vastaan. Ja jos sinä tuomitset nämä sinun elämässäsi, niin masennuksen pilvi lähtee Jeesuksen nimessä ja se lähtee lujaa sinun eltäsi pois. Tänä iltana sen tähden, että Jumala on antanut tämän saarnan mulle. Hän on antanut myös se ihmeet ja merkit seuraa. Aina mistä sanasta sanan Jumala antaa, hän antaa myös voiman, joka vahvistaa tätä sanaa. Ja nyt on aika puoltaa masennuksen ja ahdistuksen pilvet pois. Puhu sille Jeesuksen nimessä niin kuin viholliselle. Käski sitä lähtemään yltäsi pois. Ja me pyydän, että Jeesus, sä täytät omiasi pyörähengellä, jokaista, joka sinun veresi on puhdistanut, täytä pyörähengelläsi, anna Herra tällä hetkellä. Anna Herra täyteyden kokemus, anna Herra eheyden kokemus, anna Herra sellainen tyytyväisyyden kokemus. Anna sellainen, että hyvänen aika, mä pääsen tästä tyhjyyden, turhuuden tilasta vapauteen tänä iltana Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että turhuuden ajatusmallit, ne oikein karisee pois tänä iltana Jeesuksen nimessä, alleluja. Ja nyt jos sulla on kielenpuhumisen lahja, niin puhutaan hetken aikaa kielillä. Ja jos ei sulla ole kielenpuhumisen lahjaa, niin uskon kautta puhu vaan. Sanoja, että Jumala henki auttaa. Avataan ne lähteet juuri nyt, että turhuuden lähde menee kiinni ja elävien vitten lähde avautuu. Senelehde karalamassi ja halleluja. Herra, puhu siunaavia sanoja sun kansasi ylle. Ja puhu vapauttavia sanoja sun kansasi ylle. Anna kansasi kokea vapautta, anna heidän kokea kevyyttä hengestä. Anna heidän kokea, Herra, sitä, että heidän on hyvä olla tässä minun läsnäolossasi. Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että kaikki ne vihollisen juonet ja kiusat saa väistyä sinun kanssasi rukoilee. Rukoillaan hetki vielä, jos mä kielillä sille nyt on minun rakkaani, kun sinä nyt puhut kielillä ja kun sinä rukoilet ja ylistät minua, avaat sinä ylistät minua. Minä puhuin sinun koko sotaasuun. Minä haluan lukea sinun koko sotaasuun. Minä olen kuullut sinun huutosi, nähnyt sinun ruskasi. En minä ole välinpitämätön sinun vaivoillesi. Mutta minä olen halunnut kiinnittää sinun huomiosi itseen, sillä sinun kiireesi on pidättänyt minun voitanut virtaa sinun elämässäsi. Mutta katso tänä iltana, minä haluan tehdä uudenlaisen liiton sinun kanssa. Sinun, joka käännyt minun puoleeni kaikessa sydämessä. Minä haluan pukea sinun päällesi rakkauden haarissa. Minä haluan, että sinä koet, mitä on rakkauden antama suoja sinun elämässä. Minä haluan, että sinä koet, mitä on pelastuksen kypärän tuoja tuomaan suoja tällä hetkellä sinun mielesi alueelle niin, että sinä saat mielesi rauhan. Halleluja, sedeleine, karalamassia, halleluja. Halleluja, karalamassia, sedeleine, karalamassia, halleluja. Kiitos, Herra, anna tunkisi tuntea henkesi sateille. Jokaisen, joka oikein nostaa uskon kautta hengen silmänsä. Minä nostan silmäni vuoria kohti, missä tulee mulle apu. Apu tulee mulle Herralle kanteen taivaan maan. Herra, me nostamme hengen silmänsä sinun puoleesi. Me haluamme nähdä, Herra, sinun kirkkaudessasi, valtasuuruudessa, sinä, joka olet kaikki valtia, sinulla on kaikki valta aivan maan päällä. Herra, kiitos siitä, että annat tällä hetkellä voimasi laskeutua ja omiesi täyttyä, omiesi kokea sitä täyteyden tunnetta. Sen täyteyden tunnetta, Herra. Ja tulee vielä profeetallinen sanoma. Tässä on rakkaani, nyt on aika vapauttaa se täyteys, joka sinussa jo on. Niin kuin kirjoitettu on, se täyteys on sinussa. Vapauta se täyteys, torju se tyhjyys. Puhu sille tyhjyydelle, puhu sille kuin viholliselle. Älä enää salli sitä, älä enää antaudu sen auktoriteetin alle. Koska tyhjyydellä on oma auktoriteetti.
Katso, minä sanon sinulle, tyhjyydellä on oma autoriteetti. Torju se, sano sille ei. Minä en päästä sinua turhuus. Minä en päästä sinua tyhjyys omaan elämääni, vaan minä tyydyn vain täyteyteen. Minä en tyydy muuta kuin parhaaseen. Minä haluan vain Jumalan hengen täyteyttä. Puhut tällä tavalla, katso se uskoo, se tottelee. Koska sana sanoo, vastustakaa perkele, että minä teistä pakenee. Taas sanoissa on voimaa, jos niiden takana on uskoa. Ja usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ja sen takia katson, minä annan tänä iltana sellainen mahdollisuuden kokea täyteyttä ja vääriä päästä näistä tyhjyyden tuomista siteistä vapaaksi. Jonkun pitkäaikainen vatsavaiva, sulla on todennäköisesti vatsanportin löysyyttä, resurssitautia Jeesuksen nimessä se väistyy. Herra, me ylistämme ja kiitämme siitä, että sanoit meidän sairautemme ristille, halleluja. Jollakin on ollut pitkäaikaista pahoinvointia. Jeesuksen nimessä terveistävä voima. Kiitos Herra, että sinun täyteydessä tulee ja sinä on myös terveys. Se täyteyden, terveyden täyteys, Kristuksen täyteys ja terveys murtautuu esiin, niin sairauden tuoma tyhjyys saa väistyä, halleluja, ja tyhjyyden tuoma sairaus, Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos Jeesus, edelleen kanavamassi. Ja kun sä oikein tarkkaan, niin tämä keskityt tällä hetkellä ja kuuntelet, ja kun tämä täyteyden lähde lähtee pulppuamaan, niin se otetaan täyttämään sinun mieltäsi tuoreilla ajatuksilla. Tuoreilla ajatuksilla. Ja ne tuoreet ajatukset on terveellisiä. Ne on niitä, jotka rohkaisee. Ne on niitä, jotka kehottaa. Älä kuuntele syyttäviä ajatuksia. Jos kuuntelet syyttäviä ajatuksia, kuuntele turhuutta ja tyhjyyttä. Kuuntele vain rohkaisevia, kehottavia, rakentavia, lohduttavia ajatuksia. Ne voi olla aiheesta nuhtelevia, mutta ne eivät ole syyttäviä. Selvette karvamassi ja halleluja. Kiitos Jeesus, halleluja. Adelende karvamassi. Mä näen suuren ihmisjoukon. Mä näen suuren ihmisjoukon, joka on kadun kulmassa. Suuren ihmisjoukon, joka on kadun kulmassa. Ja jotenkin mä koen, Herra sanoo, katso minun lapseni, te olette muutoksen kulmassa. Te olette kollektiivisti muutoksen kulmassa. Suunta on kääntymässä. Ole rakkaani tarkkaavainen ja katso mihin suuntaan. Minä annan omalle kansalleni muutoksen mahdollisuuden. Nyt on uuden suunnan etsimisen aika. Se on nyt. Se on nyt. Selvete karalamassi ja halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Harelle. Vielä tulee sellainen profeetallinen sana, että sinä ystäväni, joka olet kokenut onnettomuutta, ongelmia parisuhteessasi, puolisosi kanssa, nyt on aika, minä annan sinulle mahdollisuuden, rohkeuden astua esiin, esiintyä sovittelevasti, esiintyä nöyrästi, osoittaa rakkautta. Olla se vahvempi, ja tarkoitan tällä vahvuudella sitä, että olla se, joka ottaa jopa syytöksiä vastaan hermostumatta. Olla se, joka puhuu rakentavia, lohduttavia sanoja. Olla se, joka on valmis palvelemaan, valmis löytymään. Katso, nämä ovat ne aseet, jotka tuovat eheyden ja rakkauden ihmisten välisiin suhteisiin. Se, joka on nöyrä, se, joka ottaa iskuja vastaan, kääntää toisen posken, se on aina henkisesti korkeammalla tasolla. Ja sellainen saa minulta rakkauden voimaa. Sellainen, joka tuhlaa rakkautta, jota jopa välillä hyväksi käytetään, saa sitä rakkauden virtaa minulta. Hänen lähteensä ei ehdy. Hän, koska minä olen heikompien puolella, minä olen niiden, jotka ovat lihassa heikkoja. He saavat olla hengessä vahvoja. Katso, minä haluan kääntää sinun kohtalosi, sinun perheesi kohtalosi, sinun avioliittosi kohtalosi. Herra, me ylistämme ja palvomme sinulle, halleluja. Kiitos Herra Jeesus siitä, että sinun kansasi saa olla tulevien sateen alun. Herra, sinä tulet muuttamaan meidän kohtalomme Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, että mä saan vielä puhua terveyttä jonkun särkyihin. Nivel särkyy tällä hetkellä, joilla on niin jatkuvaa särkyä vaivaa. Kiitos Herra, että terveys mutta voi mennä näihin särkyihin. Jeesuksen nimessä, halleluja. Amen. Amen.